Kuka keksi tän? Tervetuloa uuteen videoon. Me ollaan Bounce Boys ja tänään olisi vuorossa Mean Beast lattian laavaa haaste. Me ollaan täällä Ruoholahden kanavalla. Tavoitteena olisi päästä kanavan toisesta päästä toiseen päähän. Tässä on erilaisia haasteita. On esimerkiksi sellaisia roikuntahaasteita, mistä voi tippua veteen, jos epäonnistuu. Kunnon riskiä, kunnon kovaa settiä. No niin, lähdetään sitten radan esittely seuraavaksi. Tässä on radan ensimmäinen osa. Se alkaa tuolta pelastusrenkaan luota. Tullaan kaidetta pitkin. Sen jälkeen kivetään täältä sillan yli. Laskeudutaan toiselle puolelle tonne kaiteelle. Tässä matkalla on vähän tuosta puskassa rymyämistä ja sitten mennään muri pitkin tonne seuraavalle sillalle. Siellä meillä tulee ensimmäinen kunnon haaste. No niin, sit kun ollaan taisteltu noiden yhtiön puskien läpi tässä näin alussa ja sitten juostu tää muuri, niin sit mennään tästä sillan ali tätä kaidetta pitkin ensin ja sit meidän pitää roikkumalla mennä tää kanavan yli tän sillan alla, tällaisella reunalla. Ja täällä on kunnon sorat täällä näin. Niin meepä tästä sitten tonne noin. Ja sitten kun me ollaan roikuttu toi silta yli ja tasapainoiltu nämä puuaidat, seuraavaksi tässä on taas seuraava silta, mutta tätä meidän on pakko enää roikkuu, koska seuraavan osion jälkeen tulee tämän radan vaikein osio. Tää voidaan mennä tuossa ulkopuolella esimerkiksi kätissä tai tasapainoilulla tästä päältä. Onks kukaan tehty koskaan kiivennyt tonne ylös? Sitten kun ollaan tasapainoiltu tuolta, niin laskeudutaan tänne alas. Meidän pitää alittaa tää silta, jotta me päästään jatkamaan. Ja sen jälkeen tulee sitten se radan vaikein osuus. Hirveä kiipeilymöngerrys. Tässä on tämmönen kiva ja meille aika helppo tasapainoiluosuus. Voidaan käydä tuolla tekemään vähän PK-settiä kanssa välillä. Lämmittelee valmiiksi sitä kiipeilymöngerystä varten. Ja siellä on vielä vettä alla. Ja mörkö. Siis mitä? Tässä kohtaa me ollaan aika lopussa, mutta haasteet ei ole vielä loppunut, koska meidän pitää mennä seuraavaksi tuohon sillan päälle, tehdä noi plyot noilla sillan palkeilla. Ja sitten tää koko rata loppuu, sit kun ollaan päästy koskematta maahan tähän Ruoholahden torin infokyltille. Tuolla ei missä oikein kunnon otetta, ellei roiku tossa silleen niinku ihan näin. Eli tää on tämmönen osio, joka meidän oli pakko testaa etukäteen, koska me ei tiedä, onko tää edes mahdollista. Toisella puolella on semmonen paikka, missä pystyy treenaamaan sen ilman, että putoo veteen. Jos putoo, kun siellä on tommonen kävelykatu, niin kohta me käydään vähän tsekkaa sitä ja sit me kaikki tullaan tähän vesipuolelle kokeilemaan tätä sit radassa. Se on vähän eri tekniikka. Täällä voi Tämä on ihan hullu vaikea juttu, että vaikka me voidaan harjoitella tää, niin tällä puolella meillä on eri päin kädet kuin tuolla puolella. Plus tällä puolella ei tiputa veteen ja puolesvälissä on roskis, missä vois potentiaalisesti levätä välissä. Tuolla ei tuolla ole mitään, missä voi levätä. Meidän on pakko vaan yrittää puskea koko juttu läpi ilman, että sit pudotaan veteen. Sun pitää ottaa oikea käsi tänne kulmaan ja sit pudottaa vasurilla tänne. Sä et luovaa tuolla toisella puolella. Oi, sinne ois mennyt, sinne ois mennyt. Oh shit. Kelakko ois mennyt ilman preppejä nyt suoraan tohon. Niin. Tää tulee olemaan niin vaikee. Liiku! Ei mitään rajaa, ei niinku mahdollisuuksia. Kiva kun tippuu silleen, että jalka jää vaan jumiseen ja roikkumaan. Ei. Mulla ei mitään chanssiä tohon. Mulla on niin surkea puristusvoima, mä en ole roikkunut ikinä oikein kunnolla. Sellainen roikkumishaasteita. Niin pääsee niinku oikein ne heikot osa-alueet töihin tässä radassa. Ei oo kauhean luottavainen fiilis. Hyvä haaste siitä. Mä rupesin preppaamaan tätä ja se olennainen osa tätä rataa on se, että pitäis saada jalka tonne väliin. Mulla on niin iso jalka, että mun jalka ei mene sinne. Me mietittiin tässä tyyliä. Tälleen se on paljon raskaampi, kun silleen menee tälleen laiskeestyyliin, että jalta tänne ylös. Tässä miettii, että pitäisikö vetää näin päin, että selkä edellä tonne vai jalat edellä. Tää on mun mielestä kevyempi mennä näin päin. Mut sit tuolla, kun mä oon näin päin, miten mä pääsen siihen tankoon? Se olisi niin skrubunen päässä kokonaan tonne päähän asti. Ja sit sen jälkeen kustassa siinä, kun yrittää kääntyä ja kurottaa siihen tankoon. Tää on niin kaukana meidän sellaisesta perus parkour-treenistä, mutta oikeesti kuumottaa niin paljon enemmän. Ihan kuin olisi tekemässä jotain kunnon vaikeet parkour-haastetta. Tässä on muutama niin vaikea juttu tässä matkalla varrella. Niin ja tää on
tosiaan just sellainen, että tavallaan testaa sitä meidän parkouria vähän niin kuin oikean elämän tilanteessa, koska normaalisti kun me ollaan ulkoon tekemässä parkouria, me tavallaan reenataan juttuja, harjoitellaan juttuja. Ei me olla pysty testaamaan tätä rataa etukäteen, vaan me lähdetään tekemään ja katsotaan mitä tapahtuu. Mulla on alla pikku loukkaantuminen, niin mä en pysty osallistumaan muutenkaan. Ja käytän sitä tällaisena hyvänä tekosyynä siihen, että voin toimia tässä kuvaajana. Ja samalla myös virallisena tuomarina tälle haasteelle. Nyt mennään! Nyt mennään! Oi. Nyt se on tosi kyseessä. Ai et, mä otan tän innolla. Come on. Come on. Loppuun asti. Tehkää kunnolla, niin se menee hyvin. Älkää tippuko veteen. Tai tippukaa veteen, sit saa hyvää matskua. Mut hei, meillä on kato nää mitallit jo kaulassa, niin ei oo mitään hätää. Me ollaan jo voitettu. Eli laitettiin yksi GoPro tonne vessun kamojen sekaan, että sitten kun jos joku tippuu veteen, niin juoksee vaan äkkiä hakee avaimia, ottaa samalla sen GoPron, että voisit kuvaa sitä. Ennen kuin voidaan aloittaa haaste, niin totta kai täytyy käydä läpi vielä säännöt. Selviä ennalta määrätty reitti alusta loppuun koskematta maahan. Jos osuu maahan, putoaa pelistä ja siirtyy kuvaajaksi. Maahan osuneita odottaa radan lopussa rangaistus. Noni, nyt kun on säännöt selvillä, niin eiköhän voida aloittaa. Topias aloittaa, mä menen perässä ja... Nyt lähettiin. Mä varmaan menen vaan tässä videosta. Oho. Eli nyt ollaan lähdetty liikkeelle. Tässä on tää ensimmäinen osio. Tasapainoillaan tämmöstä kaidetta pitkin. Sitten ollaan päästy tänne ensimmäisen osion loppuun. Tää oli vähän tämmönen lämppäjuttu. Sitten seuraavaksi on tämmönen puskien ohittaminen. Tää ei ole hirveän vaikea osio välttämättä, mutta vähän tämmönen... Noita pieniä kivetysreunoja tuolla, niitä saa käyttää, mutta maata ei saa käyttää. Ja tässä tosiaan haasteena on se, että noi puskat on niin isot vaan tossa, että niin kuin näkyy, niin Topiaksella on kunnon struggle, että se pystyy pääsemään tonne ilman, että ne puskat työntää sen siihen maahan. Kunnon työmaa. Mitä mieltä sä oot, Petteri, tästä seuraavasta osiosta? Vaikka me roikutaan aika paljon tässä ja mennään korkealle, niin tää on kaikista ikävi osuus. Tää on vaan niinku ärsyttävä. Kuka keksi tän haasteen? Mä koitan nyt silleen, että mä kävelisinkin tästä tavallaan tän puskan yli. Mun ei tarvi taistella siellä ihan yhtä paljon. Jäi kiinni tonne. Siis se oli niin paljon parempi mennä tosta päästä. Mulla on furkut pumpis, kun mentiin 2 kertaa tolleen. Big brain. Okei, ensimmäinen osio selvitty. Aikamoinen taistelu. Sitten seuraavana ensimmäisen sillan ylitys. Ei tosta voi kävellä. Tää on niinku tuplasti paksumpaa puskaa. Ei mitään ihmettä, mä luulin, että se puskajuttu oli jo loppunut, mutta nyt kun pääsin siitä sillan yli, niin se vaan jatkuu. Ei kiva. Täältä enttien läpi. Aika rohkeeta sendata tällaisia presejä tässä välissä. Jos tossa tippuu, niin sitten se on veteen. Eli pikku lepotauko nyt tässä. Ja pikki vielä, no niin. Let's go. Joo, ja sit lähdetään siirtymään eteenpäin. Tässä on hetken aikaa tämmönen aika helppo. Tänne vähän niinku lepo-osio, saadaan kävellä vaan tällaista reunasta pitkin tässä. Mut sit seuraavana meillä tulee ensimmäinen sillan ylitys. Eli tuolla näkyy, päästään vähän roikkumaan ja siinä tulee ensimmäistä kertaa nyt se riski, että on mahdollista tippua veteen. Jännittää jo. No niin, sitten me joudutaan totta kai, koska siinä oli esimerkiksi semmoista soraa, se on vähän, kukaan ei tiedä millainen se roikkuminen tulee täysin olemaan, niin kukaan ei tietenkään halua mennä ensimmäisenä, mutta sen takia, että se olisi tasavertaisesti kaikille, niin me otetaan kivipaperisakset, kuka joutuu mennä ensimmäisenä. Otetaan silleen, että vaikka Niklas ja Topias ottaa kivipaperisakset, mä ja Petteri otetaan ja sitten siitä voittaja ottaa vielä. Häviäjät ottaa, joo. Otetaan yhdestä voittaja. Joo, totta kai. Se on niinku näin. Ja sitten. Joo. Oh no! Yes! Kauan kesti. Katsokaa äijät, miten se pelikulu tehdään. Noniin, paperista sakset. Nyt. It was at this moment that he knew. He fucked up. Joo, sama. Häviäjät vielä. No niin, nyt jännitet. Kivi, paperista sakset. Kivi, paperista sakset.
vaan suoraan uuniin. Ei voi muuta sanoa. Vittu mua jännittää oikeastaan ihan hitosti. Jos näkis ensin kun toinen vetää, niin vois nähdä, että missä kohtaa se vaikka rupee väsymään ja tälleen näin. Nyt kun mä vedän ensin, mun pitää vaan mennä ja sit mä jossain kohtaa huomaan, oho, tää ei olekaan fyysisesti mahdollinen, jos mä vaan tipun. Ootko käynyt kattoo tätä? Kyllä me testailtiin, mut joo, me ollaan silleen kaikki Tässä on paljon teräviä kohtia kiviä. Joo. No ei mitään kuin Kiitos. Tuli hyvä reaktio. Yleensä mä oon hyvin positiivisesti suhtaudut kaikkeen, mutta nyt mä sanon, että ei tuu onnistu. Nöyryytys. Se on niinku menoa, se on menoa. Yleisökin katsomassa. Okei, sit se on menoa, ei tässä auta kuumotella, se on jossain kohtaa mentävä ja jos tiputaan, niin sit tiputaan. Miksi me tehtäis näin itsellemme? Hyvä tahti. No sorat on aika vitun persestä vai voi? Vitsi siellä sitä on kyllä. On ihan vitun raskasta. Ei nyt loppuu voima. Ai, sinne meni. Pipo! Vittu kyllä! Ei mun sormet hyyty niin totaalisesti. Aivan sairasta. Siis siinä on niin paljon sitä soraa, että se on hiton rankka sormilla, kun ne sormet liukuu koko ajan. No niin, tää onkin hyvä kannustava ensimmäinen suoritus. Mä haluaisin kyllä hakea sitä mun pipon tuolta vielä. Se on just siellä keskellä. Ei kyllä yhtään innosta nyt lähteä tokana, kun näkee JB putos. Sit vaan mun puolesta onnittelut seuraaville yrittäjille. Toi on aika helvetin rankkaa. Jes, hyvin menee. Nyt kun yleisiä katsomaan on niin hyvä. Ei oo vielä. Menee loppuun asti. Come on! Let's go! Kunnon hyvä suoritus. Miltä tuntuu, meniks kädet väsyneeksi? Se auttaa aika paljon, että jossain kohtaa leputtaa hetken, koska forkut menee kunnon pumppiin. Täytyy kiittää Julius Branderia. Otti kivasti ne kaikki sorat pois tieltä mua varten. Kiitoksia. Tää on just se sen takia, miksi kukaan ei halunnut mennä ensimmäisenä, koska joutuu lanaamaan ne kaikki hiekat ja muut. Mut ei tehty viimeiseksi tänne. Mä sanoin, että mä oon kaikista surkein kiipeämään, niin tää on sitten vikana. Topias menee vähän eri tyylillä. Tää on kyllä ihan supernopea. On se kone. Leputa, jos on pakko. Varo maata. Joo! Come on! Ei tuo ollut edes haaste Topiakselle. Topias teki sen noin hyvin. Mun pitäisi tehdä niinku seuraavaksi tää homma. Vähän kuumottaa kyllä. Täytyy kyllä antaa propsit, toi oli hemmetin kova. Mitkä fiilikset? Ihan hyvä. Ei mennyt niin tiukalle kuin mä ajattelin. Siis toi oli niin nopea toi tyyli. Joo, se oli se mun taktiikka. Jos mulla oli... Niin nopeasti kun vaan pääsee, se on fine. Jos mulla ja Juliuksella oli tyyli 2 kertaa enemmän askelia periaatteessa käsillä. Itse toi näytti kunnon hyvältä kanssa, se oli niin nopea. Jos totta puhutaan, toi pipo ei ole mulle nyt niin tärkeä, että mä haluaisin uudestaan mennä tonne veteen. Jääköt sinne. Talvi on kuitenkin jo loppu, niin voi ostaa uuden piposta ensi talvena. Mä en kokeillut tota Miklaksen tekniikkaa, se on ainut millä mä voisin kuvitella, että mä pääsen tän läpi. Sit vaan taukoa siellä keskelle, se tuntuu pahalta. Joo. Jees, hyvältä näyttää. Jes, mene.
Nyt sä oot kovan päällä. Ai. Ei tippunut veteen, mutta oli vaan... Ei vaan. Tärkeintä, että mä en kastunut, mutta ylitin itseni. Mä en ikinä kiipeile mitään, niin selvisin kuivana. Hemmetin kova. Se joutuu mennä myöhemmin uimaan. Kun mä olin tulossa, kun kaikki sanoivat, että tossa on toi maa, mä olin silleen, että ei nää vaan pysy. Ja sit mä tiesin, että mä voin vaan droppaa rauhassa, mutta harmittaa nyt kyllä, etten päässyt loppuun asti, mutta ei voi mitään. Mulla oli itsellä se fiilis just, että mun sormet oli ihan loppu ja mä olin tossa niinku melkein kuivan päällä, mutta mulla oli niin loppu sormet, että jos mä olisin väkisin vaan jatkanut, niin mä olisin saattanut niinku vaan tippua, että mun voimat vaan loppuu ja mä olisin saattanut tippua esimerkiksi tohon kulmaan, niin paljon parempi tippuu veteen kuin tohon kulmaan jotenkin selälleen. Kuinka mitä kännykkä mahtaa kestää vettä, kun mulla on kaikki... No niin, mä selvisin kuivana, mutta mä putosin, en päässyt tänne toiseen päähän koskematta maahan, niin musta tuli nyt kuvaaja. JB kastu, JBstä tulee joku ja nämä kaksi kaveria jatkaa. Siis niin outo fiilis, yhtäkkiä me ollaan vaan 200 Topiaksen kanssa. So long, suckers. Okei, sitten nyt seuraavaksi, nyt me ollaan 200 Topiaksen kanssa enää. Nyt mennään nämä puuaidat tasapainoilleen. Tuossa välissä on yksi presi, mikä meidän pitää tehdä. Sitten palataan aidoille. Sitten meidän pitää tasapainoilla seuraava silta yli. Let's mennään. Ihto siis pääsit tätä. Ois niin skrubu. Jos tämmösen niinku peruspresin skrupaa, niin se on pahempi kuin että putois tuolta johonkin veteen. Tää oli tosi helppo, mutta tässä häiritsikö ne valkoiset putket, mitä näette siinä meidän yläpuolella. Jokainen tulee vähän eri tasolta. Sitten piti niinku katsoa sitä, mistä astuu ja katsoa samaan aikaan, että osuuko pää johonkin kohtaan. Mut hyvin se meni ja jatketaan sitten. Sitten tulee koetus. Oh shit. Meanwhile. Joo, mä sain tosiaan nyt Miklakselta avaimet ja lähden käppäileen tonne takas kämpille. Pääsen vähän vaihtaa kuivaa vaatet ja saunomaan, ettei tarvi värjätä täällä. Täällä on oikeesti aika kylmä vielä ja kun on nämä märät vaatteet päällä, niin ei hirveän kauan viitti. Tällä ei täällä näin pyörii enää. Tää on hauska, mä kävelen täällä yksin näillä märillä vaatteilla. Täällä on aika paljon ihmisiä liikenteessä, kun on hyvä keli. Hingi varmaan miettii, että mitä hemmettiä, että onko mä tippunut vaan johonkin jokeen vai mikä juttu. Lämpöä. Tässä kohtaa, kun on ollut pitkään tämmöistä tosi helppoa, niin suoraa tasapainoilla vaan tämmöisellä tukevalla aidalla. Tää on sitten tämmönen portti, joka liikkuu, niin pitää vähän silleen keskittyä. No niin, nyt me ollaan Topiaksen kanssa just lähdössä tohon radan vaikeimpaan kohtaan. Eka hypätään tää pikku väli tosta noin, mennään aita pitkin tohon. Ja sit Topias menee ekana, katsotaan miten käy. Ei hitto, miten nämä kaksi pystyy tähän näin? Tää on niinku oikeesti vaikea. Mä olisin viimeistään tässä kohtaa pudonnut tonne veteen. Niin. Nice. Medit. Siis mua kuumottaa hullusti Topiaksenkin puolesta. Jos Topias putoo, niin on aika iso chanssi, että mäkin vaan putoon. No niin Topias, mitkä viimeiset fiilikset ennen kuin lähet? Kuumottaa enemmän kuin mitä tähän asti on missään kohtaa kuumottanut. Mä en oikeesti tiedä mitä tässä käy. Lähetään sitten. Nosta vasuri sinne. Kato, siinä lenti kaveri. Mitä ihmettä? Siellä mahtuukin tällä puolella. Vähän sen silleen kyyrys istuu. Oo, toi kyllä helpottaa niin paljon toi tieto. Kova. Tässä voi lepää aika hyvin. Mikä on tosi jees. Tangosta kiinni. Nyt. Varovasti vaan, että jalat ei lipeä. Come on!
Yes, come on! Nyt Topias pääs. Ai että. Miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Kyllä mä tajusin tuossa aika alussa, että se ei ole läheskään niin paha tuolla toisella puolella. Vähän helpottaa. Mä oon seuraavaksi. Ei kai siinä sitten. Pakkohan se on kokeilla. Yes! Noniin. Helppoa. Onko niin raskas täällä kädellä? Yes. Ja jalka. Kyllä. Let's go. Ai että, kunnon hyvä. Minkälaista Topias kummatkin vetit on? Nyt on niinku helppo osuus enää jäljellä. Ne on vaan noin hypyt tuolla. Ja hypythän me osataan. Tuossa on niinku reiden näin syvälle sinne tonne välikköön. Et sit se on melkein kuin olisi niinku puoliksi silleen tasaisella mahalla ja sit toinen kehon puolikas on sit sillä kaltavalla. Vähän meni housut ruvelle, mut päästiin läpi. Sitten olisi vielä enää flyot ja pikku tasapainoilu ja sitten voitonjuhlaa. Tosi hyvä suoritus äijältä, ei hitto. One hour later. No niin, nyt on suihkus käynnissä, on vaihdettu kuivat vaatteet päällä. Mulla ei ollut itsellä mitään vaihtovaatteita, oli vaihto teepaita, mutta ei ollut vaihtohousuja, niin otin tuolta Miklaksen kaapista yhdet housut itselleni. Nyt on kuivat vaatteet. Menen tonne rantaan vielä takaisin ja katsotaan, jos mä ehtisin vielä messiin tohon videon loppuun ja pääsee näkemään, että miten jätkillä sujuu toi niiden suorittaminen. Saa nähdä, että onkohan ne ehtinyt jo sen radan loppuun asti. Ei näy äijä ainakaan täällä. Onkohan ne ehtinyt jo tehdä ja lähteä toista reittiä takas sinne kämpille? Ei kun on ne tuolla. Nyt mä näin. Julius tulee takas lämmittelemästä, katsotaan mitä ajattelee. Come back! Ootteko te saanut jo radan valmiiksi? Voi vielä. Täällä vielä. Päästiin tosta ja nyt mulla on tässä. Ehtisin vielä messiin. Miten se meni se möyriminen? Se on oikein hyvin. Siis musta tuntuu, että oikeesti tää puoli oli paljon helpompi kuin tuo toinen puoli. Sitä ei laita vidille. Niin joo. No niin, hei, joo, no niin. JB meni sinne kuvaamaan. Äijätä tekiipä mä ylös. Okei, nyt täällä on tosi paljon ihmisiä katsomassa, niin tää osi pitää mennä silleen semi-nopeasti. Mutta tosiaan tässä osiossa nyt Miklaksen ja Topiaksen pitäisi päästä nää hypyt tästä näin putoamatta ja päästiin ton sillan yli. Miklaksen näytti sujuva ihan hyvin, sit kardaan Topiaksen. Jes, Topias pääsi kanssa. Eli loppuu vielä tasapainoiluosio. Tarvii keskittyä viimeiseen asti, ettei lopussa enää kuse. Let's go, let's go. Eli 2 äijää pääsi maaliin asti. Joo, saatte nyt koskemaan. Ottakaa. Come on, no niin. Ihan hullun hyvältä. Mikä oli jälkeenpäin ajatellen vaikein osio? Varmaan se roikkuminen. Kyllä se roikkuminen oli. Se oli paljon raskaampi fyysisesti kuin se mönkiminen. Kun siinä tuli oikeasti paris kohtaa semmonen fiilis, että hitto mä oikeasti putoon kohta. Mut se mönkiminen, siinä pystyi siinä puolessa välissä lepää sen verran hyvin. Niin siinä oli silleen varma fiilis. Niin. Alright. Mut hetkonen, kerrotaanpa sit niitä sääntöjä vähän. Eikö se ollut niin, että jos tippuu jossain kohdassa, niin siinä oli lopussa rangaistus? Mun mielestä piti mennä veteen. Joo, eikö se ollut vessu, joka jossain vaiheessa osui maahan? Ai. Veteen!
Vaikka Petteri pääsi putoamatta sen siltaroikunnan niin, ettei pudonnut veteen, niin se putosi kuitenkin lopussa siinä maahan. Ja meillä oli sellainen sanktio, että jos putoo kesken radan maahan, niin sit joutuu lopussa menee tonne veteen uimaan. Ei oo ehkä ihan niin ilkeä kokemus kuin se, kun mä jouduin tippumaan sinne vaatteet päällä, mutta joka tapauksessa on se vesi aika kylmää. Niin... Ai että, tuntuu kyllä kunnon hyvältä. Pääsy loppuu. Joku tippu suoraan veteen ja nyt vielä joku tippu niinku maahan eli laavaan ja nyt joutuu rangaistuksessa mennä veteen. Eli saatiin niinku tähän vidiin kaikki mitä haluttiin. Mä oon tähän tosi tyytyväinen. Mä oon itse asiassa ihan iloinen, että tää menee veteen. On vähän liian kuuma. Äijä just sanoi, että onpa siellä kylmä. Ootko valmis sun suoritukseen? Joo, kyllä mä oon. Mä oon valmis. Come on! Come on! Musta tää on mun perjantai-iltaa. Okei. 3, 2, 1, niin. Hei, tämä on vettä. Tämä on vettä. No niin, ilmeisesti on. Taisi olla vähän viileitä. On se aika viileä, joo. Nyt vähän helpottaa. Ei ole kunnon pakkokaavu. Ootko ikinä ollut noin kylmässä vedessä aikaisemmin? En. Viimeksi uin 2 vuotta sitten. Rangaistus on käsitelty. Petteri on suorittanut. Itse asiassa aika fresh olo. Mikä MP tosta? Se oli ihan vallan hyvä. Pakko sanoa, että alussa, ennen kuin nämä äijät rupes tekemään tätä rataa, niin oli vähän sellainen fiilis, että jes, että onneksi ei tarvitse tehdä tätä. Mut nyt kun tää on tehty, nähnyt, kun nää pääs tekemään tätä, niin vähän harvittaa, ettei ite päässyt. Mut hei. Helppo sanoa saatana jälkeenpäin. Niin. Joo, ois ollut kiva tehdä tää. Vähän neppailla tässä näin. Kyllä mä tiedän, näin se on, mutta onneksi nää teki mun puolesta tosi hyvin. Niin. Jes, sit ollaan päästy tämän videon loppuun. Meitsikin päästä takas tänne Kööriin messiin. Petteri on rangaistukset kärsinyt ja nytten... Seuraavaksi siirrytään mun luokse voitojuhliin mun ja Topiaksen kanssa kahdestaan. Ai että, muut voi mennäkin ihan muualle. Kommentoikaa hei, että mitä tykkäsitte tän tyylisestä videosta. Tässä oli vähän kaiken näköistä. Päästä näkemään tämmösen pitkän lattialaavaa radan. Päästä näkemään vähän meitsiä dippaamassa veteen, Petteri kärsimässä rangaistus. Tässä oli niinku kaiken näköistä actionia tapahtuu. Et kommentoikaa, mikä fiilis tuli tästä konseptista ja tekisikö mieli nähdä tämmösiä joskus jatkossa lisää jossain ehkä muissa paikoissa. Ja hei, jos sulla on joku hyvä idea, missä me pitäisi tehdä lattian laavaa seuraavaksi, kommentoi alle tai laita meille viestiä. Pitää katsoa, jos on hyvä mesta mennään tekemään. Muista tilaa kanava ja vinkkaa kaverille, jos sitä kiinnostaisi kans katsoa meidän videoita. Jos kiinnostaa tsiikaa BTS vähän meidän parkour-jutuista, seuraa meitä Instagramissa @TheBounceBackBoys. Uusi video joka perjantai. Nähdään taas!